Huomenta. Tää on mun ensimmäinen työaamu ja on siis todella outo fiilis, voin kertoa. Kollegat tuolla jo kertoo uutisia. Mä lähden kohta kanssa pääkallopaikalle, niin sanotusti. Ja tuntuu ihan todella oudolta, kun ei voi jäädä vaan tonne sänkyyn tukkikseen kaan lepäilemään, vaan pitää oikeasti lähteä tekemään jotain järkevää. Mulla on ihan hirveä flunssa, kuten kuuluu. Nyt tukkis tulee tuolla kuvaan. Joo, mutta siis ihan hirveä flunssa, kuten kuuluu. Ja ääni on poissa ja mä näytän aika väsyneeltä, en ollenkaan sellaiselta hehkeältä töihin palaajalta, mutta ei se mitään. Ehkä musta on silti jotain hyötyä työpaikalla, toivotaan. Okei, nyt mä oon lähdössä. Naama ja tukka on suurin piirtein kampattu jotenkuten ja jännittävää. Kiitos. Olla täällä. Jes, päivä pulkassa. Ihan sairaan hyvä fiilis. Siis mä tykkään mun työstä oikeesti niin paljon ja mulla on niin kivat työkaverit. Se on mun fiilis just nyt. Voi olla, että tässä muutaman kuukauden päästä voi olla vähän eri fiiliskin välillä tietty, mutta nyt on kyllä tosi semmonen, että on niin kiva olla taas töissä. Varsinkin kun mä teen semmoista kevennettyä työviikkoa, että on niinku maanantaista torstaihin ja ehtii hyvin olla tukkiksen kanssa myöskin, niin mä kävelen täällä keskuspuistossa. Ettepäs muuten arvaakaan semmoset, jotka ei asu Helsingissä ja aina sanoo, että täällä on vaan niinku, ei ole missään vihreitä ja metsää, niin kattokaapa missä mä nytkin täällä kuljen. Ihan pusikossa. Täällä on tämmösiäkin maisemia, ettepä tiennyt. Joo, mutta siis tänään mä menen bussilla kotiin ja sitten huomenna mun pitää ajaa autolla. Mua kyllä vähän jännittää se jo etukäteen, koska vihaan autolla ajamista ja kaikki autolla ajavat vihaa mua. Se on niinku selvää tässä vaiheessa elämää. Joo. Mutta siis, it's good to be back. Tää on niin hauskaa. Mä odotan mun kaikkia uusia työtehtäviä ihan hullun innolla. Ennen kuin mä menin tonne töihin, niin oli välillä vähän semmonen, että vitsi, ois kyllä kiva olla vielä kotonakin pidempään, mutta mun mielestä tää menee just täydellisesti näin. Ja siis hei, arvatkaas mitä muuta. Kävi myös sillä lailla, että me ei tarvikaan laittaa tukkista päiväkotiin vielä, vaan tää välillä katsoo, että mihin mä oon menossa. Niin siis ei tarvikaan laittaa tukkista päiväkotiin vielä, vaan me voidaan hoitaa sitä ihan kotona. Ihanaa. Joo, mutta semmonen työpäiväraportti tällä kertaa. Nyt täällä on ihan helekkaristi työmatkapyöräilijöitä